Ja mä oon sitä mieltä, että sellainen positiivinen, myönteinen näkemys tähän hetkeen, tähän auttaa ilmapiiriin murtautumista ja Pyhä Henki pääsee vaikuttamaan, koska janotehan me ollaan tänne tultu toivottavasti. Ei tavanmukaisesti, vaan sen tähden, että me halutaan kohdata Jeesus tänään auttajana, pelastajana ja parantajana ja vapahtajana. Ja sitä varten me olemme täällä. Tämä muutoksen ilta. Mitä tahansa voi tapahtua, jos me ajattelemme, katsomme Jeesukseen. Halleluja, koska hän on se kykenevä, joka me emme mainosta itseämme, me korota itseämme. Me osoitamme häntä, joka voi tehdä kaiken. Mutta otetaan tässä alkurukoukset ja mennään tällaisella sapnulla. Tässä alkurukouksen jälkeen otetaan vähän musiikkia, sitten mä jaan jonkunlaisen sanan tässä ja sitten Vesa sanoo siinä sitten jonkun todistuksen ja sitten otetaan uhri sen jälkeen ja sitten Kari tulee puhumaan. Ja mä oon sitä mieltä, että mä oon joskus, Jumalakin joskus yhden sellainen pienen todistuksen, mä olin Vasa helluntaiseurakunnassa, mä menin sinne ja mä ajattelin, mitä, kun mä, Jumala pani mut rukoilemaan koko kokouksen ajan. Mä en oikeastaan siinä ole pystynyt keskittymään saarnaamiseen sillä kertaa, mutta tajusin, ja mun hengellinen isä oli sellainen profeetta, niin se sanoi, että paneeko Jumala sut rukoilemaan, se ei edes nähnyt. Ja mä sanoin, jo kyllä. Niin mä toivon, että me tulemme kaikki sellaisella asenteella tähän, että me kannamme puhujaa myös sitten, kun hän aloittaa saarnaamisen. Me tuemme sitä rukouksin ja sitä, että olemme nälkäisiä. Silloin on se saarnaajankin helpompi puhua. Me avaamme tien silloin Kristuksen toiminnalle, meidän, Pyhän Hengen toiminnalle meidän keskuudessamme. Että näillä ajatuksilla mennään nyt eteenpäin ja siunataan tämä tilaisuus ja sitten tosiaan muutama ylistys ja sitten sana ja niin poispäin. Joo, rakas taivaan Isä, kiitämme siitä, että sä olet täällä meidän keskellämme, Herra. Sanasi mukaan, Herra. Ja me annamme kaiken, Herra, kunnian ja ylistyksen sinulle kaikesta, Herra. Ja Isä, me rukoilemme, että ojenna käsivartesi, Herra. Niin kuin apostolit rukoile, ojenna käsivartesi, että tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen Kristuksen nimen kautta. Herra, niin että, Herra, vangitut löytäisivät vapauden, Herra. Toivottomat löytäisivät toivon, Herra. Ahdistuksessa olevat löytäisivät lohdutuksen, Isä. Isä, me halutaan, me rakastamme sinua, Isä. Me rakastamme sinua, Jeesus. Me rakastamme sinun työtäsi. Me rakastamme, Herra, sinua. Me kaipaamme sun läsnäoloa, Herra. Herra, ole armollinen meille, niin kuin sinä oletkin, Herra. Sinä olet hyvä Jumala, josta sana sanoo, sinun tykönäsi ei ole muutosta, eikä vaihteluakaan varjosta. Hallelujaa. Kiitos, Isä. Me saamme tänään katsoa hyvään Jumalaan, armolliseen Jumalaan, rakastavaa Jumalaan. Hallelujaa, Isä. Kiitos, että olet avannut meille tien kaikkein pyhimpään. Ja sanasi kehottaa meitä käymään rohkeasti siihen armoistuimen eteen, löytääksemme avun oikeaan aikaan, Herra. Herra, ja tätä me teemme, me tulemme rohkeasti. Herra, me tulemme, Herra, uskoen siihen, että me saamme kohdata sinut tänään Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, sitten mennään ylistykseen. Onko tämä päällä? Kuuluuko tästä jotain? Aika kyllä. Minä en kuule. Minä en kuule. En minä tiedä. No nyt jo. Meillä on tämä kevätsade sillä, että tämä on milloin. Ei ole aina kaikki koolla, niin se nyt, eikö kevätsade on vähän yllätyksellinen, niin mä oon pyytänyt Sinikkaa ja Penaa ja jos Aino pääsee laulamaan. Ei ole laulettu yhdessä, mutta eikö ne mene ihan sitten laulakaan mukana. Kunhan me saadaan nämä paikalle nämä.
Iso arvostelukaarti. Onko se kolmannessa vai neljännessä? Kolmannessa vai neljännessä? Teillä on sellainen vihkot ja siinä oikeassa alakulmassa lauletaan tämä Kuljen täällä kyselen, on kaikille tuttu. Tuolla on niitä varmaan, tuossa. Joo. Kuljen täällä kyselen, katson hiljaa vaieten, taivaan rantaa tähyilen, missä viipyy sateet sen, miksi taivas pidättää pouta pilvi. Maahan kostuttais, anna sade, Jumala, sydän kaipaa, odottaa, anna kaste, kolkataan, virvoittamaan kuiva maa, katson ylleen, vainion, tähkäpä. Kypsät on, korjumiehet puuttuvat, lapset Herran uupuvat, johda jälleen ristin luo, missä virtaa lähde tuo, joka janon sammuttaa, lapset Herran anna sade, Jumala, sydän kaipaa, odottaa, anna kaste, Golgataan, virvoittamaan kuiva maa. Tahdon nähdä voiman sen, joka sitten siellä on se kolmonen teillä.
tänään ystävään. Yhteys luojaan, se yhdeksi myös meidät saa. Rakkauden tuojaan, saat kätes kohottaa. Sielusi täyttykään, ylitse läikkykään. Se näin Jumalan rauha saavuttaa, sut tänään ystävään. Jumalan rauha, se kaikkialla vallitkoon. Jumalan rauha, se meitä hallitkoon. Sielusi täyttykään, ylitse läikkykään. Se näin Jumalan rauha saavuttaa, sut tänään ystäväin. Sielusi täyttykään, ylitse läikkykään. Se näin Jumalan rauha saavuttaa, sut tänään ystäväin. Se on siinä uudessa, siis siinä missä kerät sitä. Tätä ei ole varmaan teidän niissä kirjoissa, mutta tämä on niin monesti laulettu, että varmaankin osaatte tämän. Tulkaa hänen porteihinsa kaikki, Luojan eteen kiittäen. Tulkaa hänen suureen temppeliinsä, ylistystä laulaen. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan. Soikoon pauhaten, nyt on tullut aika viettää juhlaa. Nyt on aika kiitoksen, kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Saamme käydä juhla kulkuessa, jossa riemu laulut soi. Meidät siellä rumpujansa lyövät, kaikki kansat karkeloi. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan. Vasta, kuinka kerran juhlitaan, milloin on se päivä, jolloin saamme tulla juhlaan suurempaan. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan.
Raamatussa sanottu, minun sydämeni tulvi ihania sanoja. Tuntuu sillä tavalla, että mä en oikein saa nyt sisältä maailmaa oikein järjestykseen. Että mä pistän vähän tuon korkeammin. Mun tarvitsen sisäistä maailmaa oikein järjestykseen, että tuntuu, että koska pyhä henki on läsnä. Ja tuntuu, että pitäisi sanoa niin monta asiaa yhdellä kertaa, mutta sehän ei ole tarkoitus, mutta ollaanhan me kyllä hyvässä paikassa. Herran kasvojen edessä. Hallelujaa. Siellähän Paavali aikoinaan kuningas Agrippan edessä oli kahlittuna, ja tämä kuningas tuli suuren hoviväen kanssa ja suuressa loistossaan, ja tämä yksi kehtaa sanoa siellä kahleissa, että toivoisinpa, että sinä olisit, tulisit sellaiset kuin minä olen, lukuun ottamatta näitä kahleita. Siinä on joku sellainen varma, sellainen sydämen varmuus, näkemys siitä, kuka hän on, kun hän on Jumalan lapsi. Että kehtaa sanoa hallitsijalle, sinun tulisi tulla minun kaltaisekseni. Se on tervettä itsetuntoa Kristuksessa. Tiedättekö, sinä, minä, me ollaan sellaisessa paikassa, että sinun ja minun elämässä voi tapahtua ihan mitä vaan tänään. Oletko koskaan, mä luin Johanneksesta, Johannes Kastajasta, ja kun ajattelee sitä, hänet lähetettiin Kristuksen edellä valmistamaan tietä ja valmistamaan ihmisten sydämiä vastaanottamaan Kristus. Hänhän saarnasi parannusta sillä tavalla ja käski tehdä mutkat suoriksi ja täyttää koleikot tai mitä kaikkia sellaisia sanoja käytettiinkään. Mutta kuitenkin kuvaamaan sitä, että valmistakaa sydän Kristuksen vastaan. Kristus on tulossa. Ja no sehän sama metodi kyllä tänä päivänäkin. Meidän tulisi valmistaa sydäntämme, ajatella, että Kristus, me ollaan kohtaamassa Kristusta täällä tänään. Mutta mä ajattelin tätä inhimillistä näkökulmaa, kuka olisi valinnut iäkkään pariskunnan, jotka olivat hedelmättömiä. Valinnut, jos me oltaisiin järkeilemällä valittu, niin me oltaisiin otettu nuori pariskunta parhaassa hedelmällisyysiässä täydessä nuoruuden voimassa. Mutta Jumala valitsi pariskunnan, joka oli tullut iälliseksi, hedelmättömiä, osoittaakseen kunniansa. Sen tähden sä et voi olla tilanteessa, että kun Jumala voisi muuttaa sitä. Meidän Jumala, jos hän pystyy tekemään tällaisen ihmeen, tuodakseen tällaisen profeetan kansan keskuuteen. Jumala ei ole mitään, ei ole mitään mahdollisuutta. Normaalisti niin kuin ihminen täysin umpikujassa. Ja siihen tilanteeseen hän pystyy tulemaan voimalla ja kunnialla. Ja kuka saa paremman kunnian silloin kuin Jumala? Ihmiset ei saa kunniaa siitä. Johannes tiedettiin Jumalan suunnitelmassa jo kauan ennen kuin mitä ihmisen ajatuksinkaan oli noussut. Jumalan vastaus oli jo tulossa kansakunnan keskelle ja koko maailmalle. Mikä on ratkaisu syntiin ja sen ongelmiin? Halleluja. Mä uskon, että mä vähän, ja asiathan pitää koetella. Ja mä en pahastu sitä, jos joku on eri mieltä. Mutta mä koin, että mä sain vähän tätä seurakuntaa varten tähän sanoman rohkaisuksi teille. Jumala on tätä seurakuntaa varten suuret suunnitelmat. Ja kun niin kuin Johannes lähetettiin Jeesuksen edelle, ja hänestä sanottiin, hän kääntää monet Israelin lapsista Herran heidän Jumalansa puoleen, hän kulkee Herran edellä Elian hengessä ja voimassa kääntääkseen isien sydämet lasten puoleen ja tottelemattomat vanhuskauden mielenlaatuun, näin valmistaakseen kansan, joka on Herraa varten valmistautunut.
Herra Jumala lähettää. Jeesus lähetti, kun hän valitsi ne 72. Niin hän lähetti nämä valitsemansa opetuslapset edellä kaikkiin niihin paikkoihin, jotka hän itse aikoi mennä. Ja kun mä tätä luin ja mä ajattelin, kun mulle laskettiin tässä sydän, että mitä tällä nyt oikein, että mä en oikein sano mitään irti. Mutta sitten mulle tämä, kun mä ajattelin, että tätä seurakuntaa tuli, että tämä seurakunta on Jumalan synnyttämä seurakunta. Ja Jumala on asettanut tähän ihmiset ja lähettänyt heidät tähän, koska hän aikoo itse tulla tähän paikkakuntaan. Onhan täällä muitakin seurakuntia, mutta hän aikoo tulla tähän kaupunkiin, tähän kylään ja tähän paikkakuntaan. Ja mä uskon, että Jumalan sydämellä on täyttää tämä kirkkaudella tämä seurakunta. Hän lähetti nämä opetuslapset tullakseen ja ilmestyäkseen tässä paikkakunnalle ja tässä tämän paikkakunnan ihmisille. Täällä paikkakunnalla on paljon sairaita. Täällä on syntisiä, toivottomia, sidottuja ihmisiä. Mutta Jumalan suunnitelmassa tämä seurakunta on asetettu olemaan vastauksena näille ihmisille. Koska Jeesus on asettanut teidät ilmestyäkseen teidän kauttanne tässä paikassa. Ja ajattelee, kun Mä ajattelin meitä uskovia yleensäkin. Sanotaan Matteus 10:40, joka vastaanottaa teidät, vastaanottaa minut, ja joka vastaanottaa minut, ottaa vastaan hänet, joka on minut lähettänyt. Mä ajattelin, että harvoin tullaan pysähtyneeksi sitä, että mikä merkitys meillä on Jumalan suunnitelmissa. Ajatelkaa, joka ottaa sinut vastaan, ottaa vastaan Kristuksen. Ja joka ottaa vastaan Kristuksen, ottaa vastaan Jumalan. Ajatelkaa, mikä tehtävä, paikka, mikä hän on asetettu. Mutta sitten mulle nousi myöskin, kuinka tärkeää on täyttyä Pyhällä Hengellä. Jotta nämä asiat toteutuisi. Puhutaan, että seurakunta kasvaa jokaisen jänteensä avulla. Sen voiman mukaan, kun kullakin jäsenellä on. Ja mun unelma oli siinä, kun mä tätä luin, että niin. Nythän meidän täytyisi rukoilla, että niitä jokainen hänen Kristuksen ruumiin jäsen, jokainen Jeesuksen uskova, täytyisi mahdollisimman paljon Pyhällä Hengellä jatkuvasti. Koska silloin hänestä tulee rakentaja ja tuki, niin kuin pilari tällä seurakuntatoimintaan. Ja pastorinkin niin on paljon helpompi tehdä työtä. Koska se taakka kannetaan, koska jokainen puetaan voimaan ja kirkkauteen. Mulla tuli muuten tänä aamuna nopea välähdys. Mä en tiedä, oli vähän sellainen tilanne, että mä tunsin vähän jotakin häpeää. Yhtäkkiä mä tajusin, ei mun tarvitse ottaa vastaan sitä. Koska tämä kirkkaus, minkä Jumala antoi Jeesukselle, Jeesus sanoi, että sen kirkkauden minä annan teille. Meidät Jumalan silmissä, meidät on puettu hänen kirkkauteensa. Siis siitä on poistettu häpeä ja kaikki sellaiset asiat on poistettu meidän elämästä, että Jumala ei voisi tulla meidän elämäämme. Hän on itse verhonnut meidät Kristuksen vanhurskauteen ja kirkkauteen. Ja meillä on, oi halleluja. Me olemme sellaisessa tilanteessa ja sellaisissa mahdollisuuksien niin kuin lähteillä, että en mä tiedä, kuka sen osaa tuota pituutta, syvyyttä ja leveyttä ja kaikkia käsittääkään. Niitä opitaan matkan varrella, kun opitaan tuntemaan pelastuksen syvyys ja suuruus. Mutta jostain on lähetettävä. Jeesus lähetti 72, jotka niihin paikkoihin, johon aikoi itse mennä. Johanneshan oli jossain välissä vähän niin kuin taisteli, että kun ne tuli kertomaan, mitä tapahtuu siellä Jeesuksen kautta, Jeesuksen kohdalla, mitä hänen kauttaan tapahtuu siellä.
Niin ne Johanneksen opetuslapset tulivat kertomaan. Ja Johannes sanoi, että en tiedä joutuiko hän hämminkiin, odottiko hän kenties ihan toisenlaista Messiasta. Kyllä hän oli kerrottu kuitenkin, että Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnit. Mutta oliko muodostunut omassa ajattelussaan, että ehkä tässä tulee sittenkin poliittinen johtaja, joka vapauttaa Israelin kansan. Mitä Jeesus sanoi hänelle, että mitä me sanomme Johannekselle? Menkää ja kertokaa. Sokeat saavat näkönsä, kuuret kuulevat, pitaalliset parantuvat, kuolleet herätetään. Tämä oli viesti Jeesukselta. Menkää ja kertokaa Johannekselle. No mitä se tarkoittaa meille tänä päivänä? Jeesus meissä, meidän kauttamme, meidän keskellämme. Menkää ja kertokaa ihmisille. Tiedätkö, silloin viime sunnuntai, tai silloin kun mä viimeksi puhuin täällä, niin minulle jäi yksi asia sanomatta, jonka mä harmitin vähän. Kun näitä ihmisiä, kun Jeesus oli siellä toiminnassa, niin mikä jano näihin ihmisiin oli syntynyt? He ottivat sairaita mukaansa, että ne parantuisivat. Se uskon henki siinä yhteiskunnassa, siellä missä pyhä henki toimii, se on niin valtava siinä koko ympäristössä, että siellä tuodaan syntisiä, siellä tuodaan sairaita Jeesuksen luokse. Ja näillä ihmisillä, niillä oli niin kova jano ja ne oli varmoja siitä, että ne saa avun, kun ne tulevat Jeesuksen luokse. Ja tämän takia me tarvitaan tätä pyhän hengen voimaa ja läsnäoloa, että nämä samat asiat toteutuisivat meidän keskellämme. Emme me ole parantajia. Mä oon joskus sanonut jollekin, että tuoppa mulle yksi kärpänen tuossa, jossa on siipi rikko, niin minä en pysty korjaamaan sitä. En varmaan pysty. Ainoa on nyt, mitä me voimme osoittaa ja antaa itsemme hänelle eläväksi uhriksi. Niin, että hän saa toimia meidän kauttamme, meidän keskellämme, niin kuin hän tahtoi osoittaa, minkälainen Herra ja Jumala meillä on. Halleluja. Halleluja. Ja kun hän lähetti nämä opetuslapset, minkä hän sanoi, että kun rukoilkaa elon Herraa tai lähettäisi työmiehiä sanonkorjuuseensa, siis se on hänen sanonkorjuus. Mikä Jeesuksella oli sydämessä, mielessä? Mitä sillä oli? Että hän pystyisi moninkertaistamaan työnsä. Jeesuksen sydän itkee siellä, kun siellä on niin paljon ihmisiä, jotka tarvitsee häntä. Ja hän tarvitsee meitä siihen. Ja Jumala armahtakoon, en minäkään voi tässä kaikkina oppineena ja tietävänä puhua. Mä tarvitsen rohkeutta itse, hanua sitä elämää, että mä uskaltaisin elää sen elämän todelliseksi. Ja todeksi ihmisten keskellä. Eilen mä tapasin tällaisen yhden ihmisen ja mä huomasin, että se oli kyllä vihavallan vaikutuksen alasena ja tuli jonkinlainen yritys, keskusteluyritys ja mä yritin jotakin puhua, niin älä julista, älä julista. Kysel, älä julista. Saatana pelkää sitä, että julistetaan. Ei me olla neuvottelemassa asioiden kanssa, me ollaan julistamassa Kristusta. Emme itseämme. Aamen. Halleluja. No hänelle kunnia. Joo, sitten me varmaan, tulisikohan Vesa antamaan sen todistuksen tähän näin, ja sitten otetaan lauluja, ja sitten uhria, ja sitten Karisaa. Joo, mä en mitään pitkiä juttuja, mutta en malta olla kertomatta, että niin kaikki, jotka nyt tietää ja tuntuu tämä mun historiikin tässä, niin mä olin vielä viime maanantaina niskatuessa ja muutama päivä sitten liikuntakyvyttömänä ja mä ajattelin, että tästä ei tule mitään, että henki lähtee. Mä olin niin kipiä, että mä sanoin enää hengitettyäkään. Mutta Herra on hyvä ja vaikka mä en ole ansainnut mitään hänen hyvyyttä eikä rakkauttaa, mutta sunnuntaina mä olin täällä kokouksessa, niin yksi sun toinen rukoili mun puolesta. Ja siinä en heti kokenut mitään, mutta seuraavana sitten maanantaina, kun mä heräsin, niin mä huomasin, että pää kääntyy ja toimii. Ja maanantai-iltaan mennessä täysin terveenä, niin kun huomaatte, niin kaikki pelaat. Että tämä on siis käsittämätöntä. Ja täytyy sanoa, että mä vähän tulin tämän sunnuntaina, että no rukolkaa nyt, mutta mitähän tapahtuu, mutta tapahtuu vaan, että niin Herra on hyvä. Aamen.
Jeesuksen nimeen. Mä tuossa eilen illalla tulin mieleen, kun lukee tuosta Facebookista noita valtavia profeetioita lopun ajasta. Varmasti oikeitakin on, mutta sitten on semmoisia, että mä ajattelin, että onko ilman profeetoimista tänä päivänä sanottava, että voi tapahtua vaikka mitään pahaa. Ei siihen tarvita välttämättä profeetia. Eri asia, joka julistaa oikeasti, saa Jumalalta. Minusta suurempi asia on se, on pakko tämä sanoa, että pystytään luomaan elämää, toivoa ihmisille, koska ne pelkää muutenkin ihan tarpeeksi. Ja mä se niin kuin puhuttelin, että se, että pimeydessä voidaan sytyttää valoa, eikö se ole isompi asia? Se, että me jatkoisesti sanotaan, että nyt tulee Venäjä, nyt tulee se, nyt tulee tämä. Mä en tarvi sitä profeetoida, mutta mä erotan sen, on eri asia kuin Jumala laskee. Mutta kun ihmiset lähtee spekuloimaan, niin meiltä menee rohkeus ihan täysin. Ja mä ajattelin, mun tää pitää sanoa, koska se tuli mulle eilen niin voimakkaasti. Aamen. Joo. On edessäni meri, tuo merirannaton, jonka yli soudan, siellä määränpääni on. Mut yhtään en mä pelkää, vaikka aallot käy. Ja vaikka ranta aina ei edessäni näy. Nuo kädet voimakkaat, ne mua kantaa. Jos myrskyn kouriin jään, ne voimaa antaa. Voimaa antaa. Joskus täällä tunnen, enää jaksa en. Silloin aina kuulen, lähellään kuiskaukin. Oi lapseni, sä kestä, oi kestä hetkinen. Ja jälleen taas sen jatkan, iloiten. Nuo kädet voimakkaat, ne mua kantaa. Jos myrskyn kouriin jään, ne voimaa antaa. Ne voimaa antaa. Jos kun täällä tunnen. Missä mä oon väärässä säkeessä? Se on hyvä tehdä virheitä. Se on hyvä tehdä virheitä, niin ei luule täydellisyyttä. Lähetänpä viimeisestä säkeestä. Ja kerran päivä pitkään, mä tiedän iltaan saa. Silloin kauhan lannan laiva saavuttaa. Siellä Herran kanssa aina olla saa. Sä lähden mukaan vaan. Nuo kädet voimattaa, ne mua kantaa. Jos myrskyn kouriin jään, ne voimaa antaa. Ne voimaa antaa. Nuo kädet myrskyn kouriin jään, ne voimaa antaa, ne voimaa antaa. Ja seurataan täällä uhri kuulta. Herra, rakas taivaan, niin sinne kiitämme annetusta uhrista. Ja kiitos, että siunaa sinun valtakuntaan se päästä jäädä. Kiitos. Aina kun sinun valtakuntaan kylvetään, niin on sienaa. Joku suurempaa niin kiitos ja kasvamaan Jeesuksen ja aamen. Lauletaanko me yksi vai? Meren tiedän kirkkaan, ne
sen meren tiedän rakkauden, vaikka rantoja en näe, missä lainet väsähtää. Armon meri se on, armon meri se on, veri Jeesuksen. Meren tiedän alot sen, kantaa heikon ihmisen. Meren tiedän voimakkaan, kotiin päin vie lainellaan. Armon meri se on, armon meri se on, veri Jeesuksen on. Kotirannan tuolla näen kauniin kirkkaan määränpään, sinne armon alon vie yhä valkenevain tie. Armon meri se on, armon meri se on, veri Jeesuksen on. Rauhaa jokaiselle. Onko Vesa täällä hätäpoistumistyö täällä? No hyvä. Antakaa, no sitä mä en pelkää, mä oon ollut sotatantereillakin. Antakaa 10 minuuttia etuaikaa sitten, kun lähdetään perään. No niin. Mä ihan säikähti, kun auto oli joka paikasta, nyt Vesa on ylimainostanut tätä iltaa, mutta onneksi täällä olikin ne markkinat, että mä ajattelin, että tässä joutuu pian kovaan paikkaan. Joo, kiitos Jumalalle tästä hetkestä, että saamme olla koolla Jeesuksen nimessä. Ja tuossa päivällä omassa seurakunnassa olin puhumassa ja meillä oli myös siellä hyvä hetki. Ja siellä, missä Jumalan kansa kokoontuu, niin siellä on aina hyvä olla, jos ei se kovin riitaista porukkaa ole. Mutta näin se on. Ihmisiä me olemme ja erilaisia, ja se onkin suurta rikkautta. Ollaan persoonia, Jumalan luomuksia, hienoja sellaisia. Ja tuossa kun meidän seurakunnassa puhun, niin sanon, että mä tuossa aamulla, kun olin rukouksessa ja herran edessä, niin tuli sellainen ajatus, että mäpä teen on sellaisen päätöksen oikein, että nyt mä vaan ajattelen asioita positiivisesti ja puhun positiivisesti. Ja myös muista ihmisestä pyrin puhumaan positiivisesti. Ja heti tuli joku sellainen läikähdys tuonne sisimpään, että tuntui hyvältä. Ja kyllä tämä aika, niin kuin jos täällä kuulimme, niin tarvitsee ja kaipaa semmoista positiivista signaalia. Ja mikä sen positiivisempaa on kuin se, että evankeliumin sanoma on ilo sanoma. Tuossa kun alkusanat ollaan kuultu, niin mä laitan puolet pois tästä. Siellä tuli niin paljon jo sitä samaa, mitä on ollut koko ajan sydämellä ja mistä olen aikunut teille ajatuksia jakaa. Ja nyt kun nämä ajatuksia tässä puhun, niin toivottavasti ei ruveta syyttämään menestysteologiksi tai teologiaa, että julistaa menestysteologiaa. Enempi mulla on ollut murhe ja huoli tässä viime vuosina, että meidän teologia ei ole tahtunut oikein menestyä millään lailla. Ja jos se menestyy Jumalan sana meidän kauttamme saavuttaa ihmisiä, niin meillähän pitäisi olla jo suuri herätys ja nähdä niitä ihmeitä ja tunnustekoja. Eikö se näin ole? Ei Jumalan tahtoa, että me, ja kyllä me tietysti on hyvä, että me kokoonnumme yhdessä ja näin, mutta jos me vaan kerta toisensa perään tulemme toisille puhumaan, niin mitäs järkiä siinäkään oikein sitten? Yhdessä rukoilemaan, kokoontumaan ja totta kai jakamaan sanaa, murtamaan leipää ja olemaan rukouksessa, se on tärkeä asia. Mutta edelleenkin seurakunnan ykkösprioriteetti on voittaa sieluja Kristukselle. Ja siihen Jumala antakoon meille itse kullekin viisautta, ennen kaikkea siellä omassa arjen keskellä ja elämässä. Me kohtaamme ihmisiä ja
kun me kuljemme herkällä mielellä, koska Jumala haluaa sitten yhtäkkiä, että siellä avautuu semmoinen tilanne, että me voimme tuoda esiin sitä toivon sanomaa, koska me elämme hyvin toivottoman ajan keskellä. Ja sen takia se vaatii tämmöistä toivon sanomaa, ja se on meillä olemassa. Tänään joitakin ajatuksia tuon esiin uskosta, ja kaikkihan perustuu uskoon, että me uskomme. Ja kaikki lähtee tietenkin Jumalan sanasta, ja kiitämme Jumalaa tästä sanasta, mikä hän on kirjoittanut omiensa kautta Pyhän Hengen vaikuttamana. Ja meillä on niin erikoinen kirja kädessä, että se on poikkeaa täysin muusta kirjallisuudesta. Ja Raamatusta sanotaankin, että se on maailman luetuin kirja, mutta se on myös vihatuin kirja, koska se ei vaan kaikille oikein sovi, että julistetaan taivasten valtakuntaa ja Kristusta. Ja tämä jako tulee aina vain enempi ja enempi näkyvin tässä ajassa. Myös niin sanotussa kristillisessä maailmassa se jakautuminen on voimakas. Nyt on tullut jyvien ja akanoiden aika. Eli tulee se, että kun Jumalan tuulet alkaa puhaltaa, niin akanat kyllä lähtee lentoon. Luetaanpa täältä ensimmäinen kohta Raamatusta, niin täällä ensimmäinen Timoteus 4, 9 ja 11, ja se kuuluu tällä tavalla. Tätä käske ja opeta. Älköön kukaan nuoruttaisi katsoko ylen, vaan ole sinä uskovaisten esikuva puheessa, vaelluksessa, rakkaudessa, uskossa ja puhtaudessa. Tuossa on jo aika paljon läksyä, ja näiden asioiden omaksuminen on jo oma työnsä, ja kuitenkin on kaikki hienoja asioita. Sitten se jatkuu, lue, kehoita ja opeta ahkerasti, kunnes minä tulen. Älä laiminlyö armolahjaa, joka sinulla on, joka on sinulle annettu profeettan kautta vanhenten pannassa kätensä sinun päällesi. Elikkä Jumalan tahto on, että, ja kun tuolla 9. luku, otetaanpa siitä, että varmaan on se sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, sillä siksi me vaivaa näemme ja kilvoittelemme, että olemme panneet toivomme elävään Jumalaan, joka on kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovien. Tämä sana on varma. Se on niin ja aamen. Ja me saamme ottaa sen kaikin puolin vastaan, juuri sellainen kuin se on kirjoitettu. Ja Pyhä Henki avaa sitä meille. Ja ei sitä oikeastaan muut voi avatakaan, olkoon kuinka pitkälle koulutettu tahansa, me on mitään koulutusta vastaan, mutta se ei ole se, että sinä pääsisit syvälle Kristuksen tuntemiseen ja niihin Jumalan mahtaviin saloihin opiskelemalla. Sitä ei pelkästään, vaan sitä Pyhä Henki pitää olla sen kaiken takana, niin kuin siitäkin kuulimme. Ja täällä toinen Timoteus-kirja, kun sieltä luemme 3 lukuja ja keesta 12 eteenpäin näin. Eli toinen kirja Timoteukselle, 3. luku 12 eteenpäin. Ja kaikki, jotka tahtovat elää jumalisesti Kristuksessa Jeesuksessa, joutuvat vainotuksi. Ja me tänään koemme sitä, meidän ei tarvitse niitä peljätä, mutta maailmalla me näemme, kristityt ovat tänä päivänä vainotuin ryhmä. Ja se on niin kuin merkillistä, ne kulkee vähän niin kuin käsi kädessä, tuo Israeli, juutalaiset ja uskovat. Eli ne pitää saada pois, koska Israelilla ja juutalaisilla on edelleen, Israelilla on Jumalalta tehtävä tähän lopun aikaan, ja kaikki kulminoituu sinne, ja sanotaankin, että se on Jumalan silmäterä ja maailman napa siinä mielessä, että sinne sitten myös Jeesus palaa eräänä päivänä. Tuosta kansan kautta me saimme sanan ja Messiaan, sinne perustettiin ensimmäinen seurakunta, ja täytyy olla se maa ja kansa, että Messias voi palata. Ja samalla lailla kristityt, eli todelliset uskovat, saatana vihaa niitä, koska se on vielä se, joka pidättää antikristuksen tulemista. Eli me ollaan se, kun me rukoilemme, me palvomme, ylistämme Jumalaa, niin
Siinä on kuitenkin siunaus tähän aikaan, että vielä ihmiset saavat kuulla elävän evankeliumin sanoman. Täältä kun jatketaan, että mutta pahat ihmiset ja petturit menevät yhä pitemmälle pahuudessa ja eksyen ja eksyttäen. Tätä me näemme tänä päivänä. Eksytys on suuri, luopumus on suuri, rakkaudettomuus ja viha. Kaikki tämä on tänä päivänä hyvinkin raalla tavalla nähtävissä. Mutta sitten jatkuu, mutta pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma, koska tiedät, keiltä olet sen oppinut, ja koska jo lapsuudestasi saakka tunnet pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi. Juuri nämä kirjoitukset, pyhät kirjoitukset. Sieltä tulee se todellinen viisaus ja ymmärrys. Niin, että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja sitten, jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa. Että Jumalan ihmiset olisivat täydellinen, Jumalan ihminen olisi täydellinen kaikkiin hyviin tekoihin valmistunut. Eli Jumala haluaa meidän kautta tehdä niitä hyviä tekoja, että tämä maailma näkee Kristuksen rakkauden ja hyvyyden ja kirkkauden. Eihän missään tapauksessa halua tehdä pahoja tekoja. Vaan silloin kun me julistamme enempi Kristusta, tai julistamme Kristusta eikä niinkään sitä omaa oppia, vaan Kristusta. Ja se on vastaus edelleenkin tähän maailmaan, tähän aikaan, Jeesus Kristus. Ja kun me ajatellaan uskoa, niin se sisältää paljon. Ennen kaikkea se sisältää pelastuksen, uskoa Kristuksen sanaan, hänen, että se on elävä ja että edelleenkin se toimii tässä ajassa. Ja täällä sanotaan näin, Jakobin kirja 2.26, sillä niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Eli kun me uskomme Jumalaan, Jeesukseen, Kristukseen ja Pyhään Henkeen ja hänen sanaansa, niin sen tulisi näkyä myös meissä ja meidän elämästämme ja meidän elämämme kautta. Eläviä uskovia, palavia uskovia. Ja me tiedämme, että uskon vastakohta on epäusko. Ja tuo epäusko on se, joka pyrkii valtaamaan aina sijaa. Niinhän se oli ensimmäisessä ihmisparin kohdalla paratiisissa epäilyksen siemen, onko Jumala sanonut näin. Ja tämä on ihan tuttua tänäkin päivänä. Kyseenalaistetaan Jumalan sana. No onko se juuri näin, mitä nyt te luette tai puhutte? Mutta se on juuri näin, kun me luemme. Tietysti ei voi ottaa vain yhtä Raamatun jaetta ja siitä perustaa oppi. Silloin tietysti voidaan mennä mettään, mutta Jumalan sana kokonaisuudessa se on väkevä ja voimallinen. Ja epäusko saa aikaan myös eripuraisuutta. Se saa monenlaisia asioita, joka hajottaa sitä, mitä Jumala on tehnyt ja haluaa tehdä. Ja siksi ollaan aina vaaravyöhykkeessä, jos emme valvota, kun Raamattu sanoo, valvokaa. Siunataan oikealle, vasemmalle, eteen ja taakse. Ja silloin me olemme hyvällä tiellä. Täällä Matteuksen evankeliumista katsotaan siitä muutama jae, Matteus 13. Sitten 54 siitä eteenpäin. Ja hän tuli kotikaupunkiinsa ja opetti heitä heidän synagogassaan. Ja sanoi niin, että he hämmästyivät, sanoivat, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimalliset teot. Siellä kun Jeesus julisti, niin se aiheutti semmoisen hämmingin, nämä kirjan oppineet alkoi miettiä, mistä on tuo viisaus. Hän puhui sellaisia asioita, joka tuo esiin sen suuren viisauden ja ymmärryksen. Ja he jatkavat siellä, eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä ole nimeltään Maria?
ja hänen veljensä Jaakob ja Joosef ja Simeon ja Juudas. Ja eivätkö hänen sisarensa ole kaikki meidän parissamme? Mistä sitten hänellä on tämä kaikki? Eikö tämä ole se rakentajan poika? Siellä alettiin vähän väheksyä hänen syntyperäänsä ja että hänhän on vain se. Me sen tässä ollaan käyty vähän tätä yliopistoa enempikin, monenlaiset tohtorihatut päässä. Mutta tämä tulee tänne puhumaan viisaita ajatuksia. Syntyy semmoinen kateus ja pyritään selittämään kaikilla tavalla, että mitähän tässä on jotakin väärää. Ja siinä vielä, joka on aika erikoista, sanotaan, että he loukkaantuivat häneen. Kuinka paljon ihmiset tänä päivänä loukkaantuu evankeliumiin, Jumalan sanaan? Mutta Jeesus sanoi heille, ei ole profeetta halveksuttu muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan. Ja heidän epäuskonsa tähden hän ei tehnyt siellä montakaan voimallista tekoa. Heidän epäuskonsa tähden. Vaikka he tunsivat kirjoitukset, heidän olisi pitänyt nähdä Messias edessään, Jumalan pojan, kirjoituksien toteutumisen, mutta he olivat sokeita. He kyllä miettivät sitä viisautta, mikä tuo viisaus on. Se oli Jumalalta tullutta viisautta, mutta heissä ei värähtänyt mikään, vaan että hänhän on vain tavallinen maan tallaaja. Ja hän tulee puhumaan tänne näin korkeita asioita. Ja se epäusko, siellä ei sanota, että Jeesus ei voinut tehdä, vaan he ei tehnyt heidän epäuskonsa tähden. Ja paljonko tässä maailmassa ja seurakunnissa on epäuskoa? Siksipä me emme näe niitä tekoja niin paljon kuin me voisimme nähdä. Edelleenkin epäusko hallitsee monessa paikassa. Kuitenkin oli niitä ihmisiä, jotka olivat seuranneet Jeesusta, kaikkia sitä, mitä hän teki maan päällä ollessaan. He näkivät, että tämä ei ole ihan tavallinen ihminen. Ei tavallinen ihminen voi tuosta vaan parantaa sairaita, ajaa ulos riivaajia, herättää kuolleita. Täytyy olla jotakin muuta. Ja se herätti mielenkiinnon. Ei tarvinnut laittaa Pohjankyrön isoja ilmoituksia, maksaa kovia maksuja, tai mihinkään muuhunkaan, Jerusalemin postiin, vaan se, mitä hän teki, ihmiset tulivat kiinnostuneiksi. Ja luetaanpa täältä Matteuksen evankeliumin, sitten 14. luku, ja siitä 13. jae. Jeesus oli myös ihminen sataprosenttisesti ja sataprosenttisesti Jumala. Eli hänkin väsyi, joskus paljon palveli ihmisiä aamusta iltaan. Sanotaan, että hän sitten vielä työpäivän jälkeen meni vuorille isän läheisyyteen rukoilemaan. Siellä hän rukoili ja neuvotteli isän kanssa. Ja siellä on joku auto. Kuulemma tuolla joku viittoo tuolla ulkona auto edessä. Se on hyvä, että tuonnekin puhuja näkyy. Saatto tulla kuuntelemaan. Niin täällä Matteuksen evankeliumi 14 ja 13 sanoo. Ja kun Jeesus sen kuuli, lähti hän sieltä venheellä autioon paikkaan yksinäisyyteen. Eli Jeesus halusi vetäytyä aina välillä yksinäisyyteen. Näinhän me ihmisinäkin haluamme joskus. Mäkin lähden Evijärvelle mökille yksinäisyyteen ja tahdon olla lähellä Herraa siellä, mutta on vähän semmoinen, kun olen elänyt 14 lapsisessa perheessä ja sitten itselläkin on sitä väkiä, niin en mä kauan siellä jaksa olla. Rupiaan seinät jo puhumaan. Niin sitten jo kotia, mutta joskus vaan kaipaa sitä hiljaisuutta ja yksinäisyyttä. Niin teki Jeesuskin. Mutta sitten sanotaan näin. Ja tämän kuultuaan kansa meni jalkaisin kaupungista hänen jälkeensä. Väki lähti perään. Heillä oli tarve kohdata Jeesus. Ajatelkaa mikä nälkä. Tuolla kun Kuupassa olen vieraillut muutaman kerran,
Siellä ihmiset kävelevät 20-30 kilometriä tilaisuuteen, että he saavat kuulla sanomaa Jeesuksesta. Heillä on valtava tarve ja jano kohdata Kristusta. Voiko meilläkin olisi Suomessa tällainen jano ihmisillä? Ehkä jotain on nyt näköpiirissä. Ja sitten sanotaan, astuessaan maihin Jeesus näki paljon kansaa. Ja hänen kävi heitä sääli, ja hän paransi heidän sairaansa. Tällainen Jeesus oli silloinkin, kun hän oli lihanpäivinä. Hänen päämäärä oli se, että hän tulee menemään ristille sovittamaan ihmiskunnan synnin. Kaikkien ihmisten kaikkialla. Ja hänen tahtonsa, että kaikki ihmiset kaikkialla pelastuisivat. Ei olemassa mitään ennalleenmääräämisoppia, vaan Kristuksessa me olemme pelastetut, mutta me otamme sen vastaan tai jätämme ottamatta. Se on se pointsi, mikä siinä on. Jeesus teki kaikki näistä hyvää, paransi sairaita, ajoi ulos riivaan ja vapautti ihmiset näistä elämäntilanteista ja ennen kaikkea synnin kahleista. Voiko tänä päivänä tapahtua samaa? Totta kai. Ehdottomasti. Taivas odottamalla odottaa. Syy ei ole siellä lähettäjän puolella, kyllä se on täällä lähettimen puolella, kyllä se on täällä vastaanottajan puolella. Täällä vähän renklaa. Mutta Raamattu kehottaa meitä rukoilemaan, pyytämään silmävoidetta sekä kuulevat korvat, että me kuulisimme, mitä Herra tahtoo puhua. Jeesuksen Kristuksen nimessä kaikki tapahtuu. Ja kun hebrealaiskirja 13:8 sanoo, Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ei hän ole muuttunut. Hän on muuttumaton. Ja hän tahtomalla tahto. Ja me näemme tässä ajassa, esimerkiksi Iranissa, on sen aikakauden voimakkain herätys. Kyllä herätystä on. Sitä on monessa maassa. Suomessa sitä vaan ei vielä siinä määrin ole nähty, mitä me ehkä tulemme näkemään. Tavalla tai toisella kansaa pistetään polvilleen etsimään Jumalaa, jos ei hyvinä päivinä, niin ehkä sitten vähän huonompina päivinä. Mutta pääasia se, että ihmiset hakeutuvat Kristuksen tykö pelastukseen, vapauteen. Ja tuossa joku alussa kuulimmekin tästä, kuinka tärkeää on se, niin kuin se oli Jeesuksen aikana, kun hän sitten lähetti opetuslapsia, ja ennen kuin hänet otettiin ylös taivaasiin, kun siellä sanottiin tällä tavalla. Ja kun hän oli yhdessä heidän kanssansa, käski hän heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. Niin he ollessaan koolla kysyivät häneltä sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä rakennat Israelin valtakunnan? Hän sanoi heille, ei ole teidän aikanne tietää aikoja ja hetkiä, joka isä oman valtansa voimalla on asettanut. Vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Ehkä me joskus ollaan vähän niin kuin toisia asioita mietitään liikaa, kun meidän tulisi todellakin miettiä sitä, millä tavalla me voimme viedä eteenpäin Jumalan valtakuntaa. Totta kai meidän on hyvä myös varoittaa, kehoittaa ihmisiä, että aika on lähellä, kun Jeesus tulee. Mutta niin kuin jo täällä kuulimme, että ei se peljättelemällä se homma onnistu. Ihmiset ahdistuvat. Tämä on muutenkin jo ihmiset ahdistuu. Katsele uutisia lehdestä tai radiosta tai mistä tahansa. Eihän siellä ole mitään muuta kuin sotia, maanjärjestyksiä, tulvia. Mutta kaikkihan on tuttua Raamatusta. Tätä se on lopun aikana, niin kuin sana sanoo. Ja toivottavasti tämä pysäyttää ihmiset ymmärtämään ja tajuamaan ihan kaikki suuren merkityksen.
Ja sitten luetaan täältä sama apostolien teko toinen luku ja siitä eteenpäin. Tuttuja kohtia teille, mutta kertaus on opinäiti. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat kaikki yhdessä koolla, ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Tämäkin voi tapahtua tänään täällä. Pyhän hengen voima, kun se laskeutuu, se on joskus jopa yllättää. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat, asettuivat heidän itse kunkin päälle, ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Se oli todellinen helluntaikokemus. Mutta tärkeintä oli se, että he odottivat. Ja sitten kun se tapahtui, he lähtivät. Siinä voimassa, minkä Jumala heille antoi. Niin kuin siellä Raamatusta löytyy niitä kohtia vanhankin testamentin puolelta, että kun kysytään tai sanotaan, että miten, niin minun voimassani, ei meidän omassa voimassa. Ja siinä se onkin mahtavaa, että meidän tarvitsee yrittää jotain sellaista, mihin me edes kykenisi. Ja kun opetuslapset lähtivät, he muuttivat sen ajan tilanteen hyvinkin mullistavalla tavalla. Elettiin hyvin vaikeita aikoja silloinkin. Mutta he lähtivät viemään ilosanoman, toivon sanoman, joka ikään kuin räjäytti sen hetken. Ihmisiä alkoi tulla uskoon, alkoi ihmeet ja merkit seuraamaan julistettua sanaa. Ja sellainen ilo ja riemu täytti ihmiset, ylistivät ja palvoivat elävää Jumalaa, vaikka olosuhteet puhuivat jotain muuta. Ja täällä sitten apostolien tekojen 3. luku, hyvin tuttu kohta myös meillekin, mutta tämä aina siunaa uudelleen ja uudelleen, kun siellä kerrotaan tästä eräästä henkilöstä. Sanotaan, että ja Pietari ja Johannes menivät pyhäkköön 9. hetkellä rukoushetkellä. Silloin kannettiin esiin miestä, joka oli ollut rampa hamasta äitinsä kohdusta, ja jonka he joka päivä panivat pyhäkköön niin kutsutun kauniin portin pieleen, anomaan almua pyhäkköön meneviltä. Se oli muuten hyvä paikka tuo. Ihmiset meni rukoilemaan, jos sen omatunto kolkutti, niin siinä oli hyvä tehdä hyvää ja antaa vähän almuja, että uskaltiin mennä tuonne temppeliin sitä rukoilemaan. No, se jatkuu. Niin Pietari ja Johannes katsoivat, nähdessään Pietari ja Johanneksen, kun he olivat menossa pyhäkköön, hän pyysi heiltä almua. Niin Pietari ja Johannes katsoivat häneen kiinteästi ja Pietari sanoi, katso meihin. Ja hän tarkkasi heitä odottaen heiltä jotain saavansa. Niin Pietari sanoi, hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen, Kristuksen, Nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Ja hän tarttui hänen oikeaan käteensä ja nosti hänet ylös. Ja heti hänen jalkansa ja nilkkansa vahvistuivat ja hän ypähti pystyyn, seisoi ja käveli ja meni heidän kanssaan pyhäkköön käyden ja hypellen ja ylistäen Jumalaa. Uskon, että tämä kaveri tuli uskoon samassa. Heti rukouskokouksia ja ylistykset päälle. Mutta onhan se, kun on ollut rampana ja yhtäkkiä hän kävelee. Hän on terve. Sehän on valtava asia. Kuka haluaa sairasta? Ei kukaan. Tai sitten, mä uskon, että kaikki haluaisi olla terveitä. Ei ole kipuja eikä sairautta. Ja sitten kun lähdetään kotiin, niin lähdetään tuosta vaan. Mutta tämä myös mullisti tämän miehen elämän. Itse olen nähnyt omin silmin vierestä, kun 20 vuottakin pyörätuoleissa oleva lähtee kävelemään. Kun siinä pastori rukoili ja sanoi, että Jeesuksen Kristuksen nimessä nousi. Niin hän nousi. Ja se tiettiin, että hän on todellakin, hänellä piti olla lääkärin todistus jopa, että hän on sairas. Tätä on totta. Ja paljon muuta sairautta parani siinä tilaisuudessa. Se oli jotain sellaista, mitä ajattelin, että tätä haluan nähdä. Tämä tapahtui Etelä-Afrikassa. Maat, jossa on enemmän tämmöistä, uskotaan yliluonnollisiin asioihin. Ja kun julistetaan yliluonnollista Jumalaa, myös herkemmin ottaa sen vastaan.
Mutta meillä on, olen sanonutkin joskus vähän niin kuin siitä on tehnyt sanon, että minkä takia meillä on tuo lääkärikoulutus terveydenhuollon järjestetty meidän epäuskon takia. Sieltä sitten saadaan apua, kun ei mennä uskota, että Jeesus parantaa. No, älkää nyt tätä kertoa kellekään. Lääkärit on hyviä, kyllä mäkin olen käynyt. Ei sen puoleen. Ja hoitolalla on ollut itsekin. Mutta ajatellaan, ajatelkaapa. Israelin kansa lähti Egyptistä. 40 vuotta tapertelivat siellä erämaassa. Ja sellainen sanotaan, että vaatteikkaan ei kulunut heidän päältään, yltään. Ja ei ollut ensiapuklinikkoja. Jumala piti huolen. Ja hän myös ruokki heidät. No sitten kun tuli tämä heikko hetki ja ne käärmeet tuli sinne leiriin, siihenkin oli vastaus. Se vaski käärme, joka kuvasi Kristusta näin esikuvana, kun he katsoivat häneen, niin myrkyn vaikutus lakkasi. Synti tuo ihmisen elämään kipua ja kärsimystä. Mä en halua syyllistää ketään, että jos olet nyt sairas, niin sä ajattelet, että no se on musta se vika. Ei, en sitä ollenkaan. Vaan tämä ihmiskunnan keskellä on sairautta ja tuskaa niin paljon. Ja Kristus on meille vastaus. Ja siksi me saamme ihan luottavaisin mielin lähestyä Jumalaa. Me saamme laittaa kätemme sairaiden päälle, rukoilla toinen toistemme puolesta. Ja kun me teemme sitä, ja me uskomme siihen, niin me alamme nähdä myös, mitä tapahtuu. Ja sitä tapahtuu, niin kuin Vesakin tuossa kertoi. Ja sen takia seurakunta on suuri rikkaus tässä ajassa. Että me yhdessä kannamme toinen toistemme kuormia, ja tällä tavalla täytämme Kristuksen lain. Ja mennään vielä täältä apostolien tekoja 8. luku. Sanokaa sitä, kun pitää lopettaa, niin mä lopetan saman tien. Mutta jotakin vielä tässä kuitenkin ehkä haluan jakaa. Siellä 8. luku ja 4. ja siitä eteenpäin. Ne, jotka näin olivat hajantuneet, vaelsivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Siellähän oli vainot ja ne hajantui eri paikkoihin uskovat ja se oli myös, siinä oli oma siunauksensa, sillä evankeliumi meni eteenpäin, myös tämän kautta. Eivät he pistäneet päätään pensaaseen, vaan kyllä heillä oli se voimakas sanoma mukana, jota halusivat kertoa sinne, mihin menivät. Ja sitten sanotaan, että Filippus meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Teksti oli hyvin yksinkertainen. Hän saarnasi heille Kristusta. Ja kansa otti yksimielisesti vaarin siitä, mitä Filippus puhui. Kun he kuulivat hänen sanansa ja näkivät ne tunnustiot, joita hän teki. Sillä monta, joissa oli saastaisia henkiä, ne lähtivät pois huutaen suurella äänellä, ja moni halvattu ja rampa parani, ja syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Itse olen saanut palvelutyössä sen nähdä ja myös rukoilla sellaisten ihmisten puolesta, joissa on näitä pahoja henkiä, riivaajia. Ja Kristuksen nimessä on auktoriteetti, Jeesuksen nimessä. Ja kun me rukoilemme uskossa, ne vapautuu. Ja kun sen näkee, niin se on jotain niin suurta. Kun se pimeyden voima sitoo sitä ihmistä. Se elämä on yhtä helvettiä. Ja kun se ihminen vapautuu, hänen silmiinsä tulee sellainen elämän kirkkaus. Vapaus. Ja kun sen näkee, niin siinä on jotain niin suurta. Ja kun ihmiset näkevät sen, he iloitsevat yhdessä ja syntyy suuri ilo. Hän saarnasi heille Kristusta. Mä luen sellaista kirjaa, tai erään hyvin tunnetun raamatunopettajan, evankelista julistajan, kun T.L. Osborne, onko kukaan kuullut, oli joskus ollut hänen kokouksessaankin tuolla Helsingissä, oli erittäin voimallinen tilaisuus. Hän vain puhui ja heti koki, että siinä on pyhä henki. Ei hän tarvinnut hehkuttaa ollenkaan, vaan siinä oli Jumalan hengen läsnäolo. Ja tuo kirja on erittäin mielenkiintoinen. Ja siellä kirjassa oli yksi katkelma, jonka haluan tässä nyt jakaa. Kukaan ei ehkä voi olla vanhoillisempi kuin episkopaalisen kirkon oppineet. Eli ne taisi olla aika kuivia äijiä oppineita. Puhuivat, niin pöly tuli suusta oli. Mutta, no, kyllä siellä on ollut väkeviä julistajia. Mutta sitten se jatkuu. Tämä oli tämän puhetta, joka sieltä oli jotain lainauksena.
Kuitenkin lautakunta, joka nimitettiin tutkimaan ruumiin hengellistä parantumista, tutkittuaan 3 vuotta sekä Raamattua että historiaa, jätti kirkolle tällaisen selonteon. Parantamalla Jeesus ilmoitti Jumalan tahdon ihmiskuntaan nähden. Koska tutkijat huomasivat, että Jumala on ilmoittanut täydellisesti tahtonsa. He raportoivat edelleen. Seurakunta ei voi enää rukoilla sairaiden puolesta käyttämällä uskoa tuhoavaa sanontaa, jos se on sinun tahtosi. Tässä mä ajattelen, että mä jo katson sitä pakoreittiä. Mä itse muistan, että olen tehnyt sitä, että mä oon rukoillut, että Jeesus, jos se on sinun tahtosi, niin parat tämä ystävä. Sitten kun lukee Raamattua ja tutkii sen, et sä löydäkään sieltä semmoista. Koska Jeesuksen tahto on parantaa. Ristillä hän kantoi kaikki meidän sairautemme. Sitten meidän pitäisi rukoillakin, sitten myös syntisten puolesta. Jeesus, jos sinun tahtosi on antaa tälle synnit anteeksi. Näinhän se olisi. Edelleenkin sanon, että ei siellä lähetyspuolella ole sitä ongelmaa, vaan tällä vastaanottopuolella. Uskon sana, joka on meidän suussamme. Ja se ei ollenkaan ole tästä, kun puhutaan uskon sanasta, niin sillä on mitään tekemistä sen kanssa. Vaan uskon sana, joka Kristus meissä vaikuttaa. Ja usko, jonka Kristus meissä vaikuttaa. Siinä on voima. Jeesuksen työ oli täydellinen, todella täydellinen. Hän kantoi meidän syntimme ja sairautemme. Ja siksi meillä on oikeus siihen vapauteen, mikä Kristus on valmistanut meille, vuodattaen oman verensä, antaen oman henkensä. Ja se ylösnousemusvoima, joka tuli, kun hänet otettiin ylös taivaaseen. Ja hän ilmestyi monille. Yhdestä kohtaa löytyy Markuksen evankeliumin 1:40, jos vielä sen luen, kun puhutaan tästä. Ja tämä on niin kuin mulle sellainen... Aina me opimme uutta, ja sehän on Jumalan tahto, että me uskallamme myös ajatella asioita joskus vähän toisella tavalla, mihinkä me ollaan totuttu. Me ollaan monesti voi jäädä sellaisen perinnäissääntöihin. Ja yhtäkkiä tajutaankin, että hetkinen, ei se ihan nyt näin ollutkaan. Ja siksi Jumala rakkaudessaan haluaa avata meille sanansa. Ja täällä Markuksen evankeliumin 1. luku ja 40 ja 42. Siellä sanotaan näin, jos mulla nyt on oikea kohta. Ja hänen tykönsä tuli pitaallinen mies, rukoili häntä, polvistui ja sanoi hänelle, jos tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. Niin Jeesuksen kävi häntä sääli ja hän ojenti kätensä ja kosketti häntä ja sanoi, minä tahdon puhdistua. Ja hän puhdistui. Se oli hänen tahtonsa. Mutta tämä vastaanottelu oli vähän epävarma. Ja jos sinä tahdot. Hän ajatteli myös, että ei välttämättä Jeesus tahdo sitä. Jeesus tahtoi. Ja kohta pitaali lähti hänestä ja hän puhdistui. Tällainen Jeesus meillä on, ystävät, tänäkin päivänä. Hän rakastaa meitä, sinua ja minua. Ja siellä kun vielä viittaus vaan Luukas 9, 38-43, siellä kerrotaan siitä isästä, jonka poika oli riivattu. Ja isällä oli tietenkin suuri murhe ja huoli. Ja hän tuli Jeesuksen tykö ja sanoi, että sinun opetuslapsesi eivät voineet häntä vapauttaa. Jeesus vapautti tämän pojan, tai sanoi, tapahtukoon näin. Ja poika vapautui, mutta hän nuhteli opetuslapsia. Voi tätä epäuskoista kansaa. Tätä porukkaa. Epäusko. Ei anneta tehdä sen pesää meidän elämäämme. Ollaan uskovia, niin kuin Raamattu sanoo. Uskovia hänen sanaansa, Jeesukseen, Kristukseen, hänen voimaansa. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Aamen. Yeah.
Joo, viime tiistaina tapasin siilijärveläisen pariskunnan, evankelista pariskunta, Pauli Kärki ja hänen vaimonsa, ja olivat verkkoja laskemassa yksi päivä, silloin kertovat, ja vaimo sai kohtauksen, katkes verisuoni päästä, ja hän souti maihin kovaa kyyttiä, ja samalla kännykällä hälytti apua, ja helikopteri tuli ja vei sairaalaan tämä vaimo, ja lääkärit katsoi tilanteen ja puristeli päätä huolissaan, ja niin siinä oli, että vaimo vaipui koomaan. No sitten rukoustaistelu alkoi ja hän pyysi apua Facebookissakin. Oli varmaan liki 1000 rukoilijaa, oli niin monta kommenttia tullut siihen, kun siinä näkee sen, että siihen montako tulee. Ja sillä aikaa vaimo meni taivaaseen. Taivas on kuulkaa totta aivan kerta kaikkiaan. Hän tapasi siellä edesmenneen äitin ja isänsä, jotka olivat uskossa kuolleet, ja samoin tämän miehen isän ja äidin. Ja sitten tapasivat myös hämmästyksekseen pienen tytön, joka oli kesken menossa kuollut 3 kuukauden ikäisenä, niin hänkin oli siellä. Et se sielu ja oli omassa tytön, pienen tytön ruumiissa siellä. Ja sanoi, että se oli niin ihana paikka, että hän olisi halunnut jäädä sinne. Mutta sitten tuli Jeesus siihen tervehtimään ja kysyi, että haluaisitko mennä takaisin maan päälle. Hän mietti hetken aikaa ja sanoi, että Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. No hänet lähetettiin maan päälle takaisin ja he tekevät nyt edelleen evankeliumin työtä ja on semmoisen brosyyrinkin tästä tapahtumasta julkaisseet, ja mulla on niitä saatavilla, mä tuon joku kerta tänne. Eli tämä todistaa sitä, että taivas on kerta kaikkiaan, se on totta, ei pienintäkään epäilystä. Eli tämä antaa sellaisen velvollisuuden meille, että hoidetaan tämä asia kuntoon, että meillä on paikka taivaassa. Että jos joku on vähänkin epävarma tästä, niin tänä iltana ehdottomasti elämä Kristukselle. Koska meiltä voi kelta vaan verisuoni lähteä täältä puhujata, ja se on vakava paikka. Ja sitten vielä se, että kun se vaimo parani, otettiin viipale kuvas, näin ja kaikki, niin ne aivorungot ja puolet aivosta, jotka oli tuhoutunut, niin kaikki tuli ehjäksi. Herra korjasi ne kaikki. Hän pystyy sen tekemään, että hän ei ole mikään ongelma parantaa minkälaista taudista tahansa tai vammasta. Tämä ihan niin kuin lohdutuksena ja rohkaisuna meille, eikö niin? Aamen. Me varmaan jo lauletaan ja kiitos sanasta. Eikö ollut ihana kuunnella taivasta tullutta sanaa? Voi että. Ja tämä sana, mitä on puhuttu, niin nyt voi ojentautua sen mukaan. Tulla kohtaamaan Jeesusta. Varmasti on esirukouspalvelua ja täällä Vesat ja Kari palvelee. Ja tämä on mahdollisuuksien ilta. Aamen. Saa kuolla kaanekan henne kapolo losse. Katso, minä puhun sinulle. Takarin nonno sooni, mamma maa hieno koone. Sinä olet odottanut kauan. Ta kol hovia kande. Ta minä olen lähellä sinua. Ta sen eivedikällä ole. Minä haluan muuttaa sinun elämäsi. Ta samaan maani ja kantene menee. Sinä olet ajatellut, että sinä olet toivoton. Ta kele evala konteerinamme. Mutta minä annan tulevaisuuden ja toivon. Kasiana koottelemme nenna. Tule minun tyköni. Ta pee fuodata nenna. Minä ojalan käteni. Ta kialala tievarakan tialomanne. Minä ohjaan sinut oikealle tielle. Kasiem oopatanne. Tänä iltana minä ilmestyn. Kasina moo. Sinun elämässäsi. Ta hialavaa. Jeesuksen nimessä. Asima. Aamen.
Teillä on muuten siellä nelonen siellä alalla, niin pääsette kaikki mukaan. Ja noilla lailla osalla. Sitten on mahdollisuus.